Dynaset on maailman johtava hydrauligeneraattoreiden, korkeapainepesureiden ja kompressoreiden valmistaja. Me tuotetaan Ylöjärvellä hydrauliikan voimalla sähköä, korkeapainevettä, paineilmaa, magneettia, tärinää ja niin edelleen. Ja tämmöinen Dynaset-laite yksin ei toimi, vaan se on aina jonkun liikkuvan työkoneen varusteena. Dynaset on näidenkin työkoneiden avainratkaisu, toimii maailman parhaalla teho-kokosuhteella, täysin ilman lisämoottoreita ja täysin nollapäästöin. Kiitos tästä kaikesta kuuluu äärettömän hyville työntekijöillemme ja yhteistyökumppaneille. Että jaksan yrittäjänä hyvin, enduro on minun paras kuntoharrastukseni.